se on pukki tässä, terve. Nyt laittoi aurinkolasit päähän, koska tulee montuulesta tuolta, mitä rock'n'rollia täällä tapahtuu. Aurinkolasit on niin cool. Käy katsoa, mikä bändi täällä oikein. Mikä bändi täällä oikein treenaa pukin meitä. Käydään myös katsoa se. Päivää, tarkkaamoon päivää. Pukki. No niin, minä katsoin, että mitäs, mikäs porukka täällä? Kipan porukka. Niinkö? Kyllä. Näin. Onko, mikäs, onko teillä tää bändi ollut pitkään pystyssä? Että onko teillä se rantakenttäraika ja rock'n'roll soi vai mikä se on se meininki? Mitä te äänitätte täällä? No, on meillä tavallaan ollut bändi aika pitkään pystyssä, vaikka ei bändi ollakaan. Ollaan Kitteläinen pesäpalloseura ja tällä hetkellä äänitetään täällä podcastia talven pimmeisiin iltoihin. Podcasti! Kipalle. Tuo on ihan loistava idea. Milloin se alkaa niinku tulemaan siis? No tässä heti kunhan saa ensimmäiset jaksot editoittu, niin tässä varmaan ihan lähiviikkona. Onko siellä niinku pelaajahaastatteluja ja tämmösiä? Kyllä, varmasti pelaajahaastatteluja, nykyisiä pelaajia ja entisiä pelaajia ja vähän milloin ketäänkin. No minäpä lähden samaan tien. Mistä niitä löytyy? Kipaa somekanavissa julkaistaan sitten kun ne on valmiit. No ei se aina tarvii rock'n'rollia studiossa tehdä, että ei muuta kuin kuulle. Heippa! Heippa.